Tehtävä 9. Ja tässä pyydetään esittämään desimaalilukuna seuraavat merkinnät, eli 10 potenssi miinus 1. No, potenssi miinus 1 tarkoittaa sitä, että tämä kyseinen luku 10 potenssi 1 laitetaan tuonne jakajaan. Ja 10 potenssiin 1 on 10, joten täältä tulee 0,1. Seuraavassa kohdassa 10 potenssiin 2 kertaa 3 kertaa 10 potenssiin miinus 2. No nyt nämä 10 potenssia sisältävät luvut voidaan esittää yhdessä, eli potenssit lasketaan yhteen kertolaskussa. 2 plus miinus 2 tekee 10 potenssiin 0 ja 10 potenssiin 0 on 1, eli täältä tulee 3 tulokseksi. C-kohdassa 10 potenssiin n plus 1 jaettuna 10 potenssiin n ja jakajassa oleva potenssiluku voidaan merkitä kertoimeksi, kun potenssin etumerkki vaihdetaan. Eli saadaan 10 potenssiin n plus 1 kertaa 10 potenssiin miinus n. Ja kertolaskussa potenssit voidaan laskea yhteen. Saadaan potenssiksi n plus 1 miinus n, jolloin n supistuu. Potenssiin jää näin ollen vain 1 ja 10 potenssiin 1 on 10. Ja vielä viimeisenä kohtana 2 potenssiin miinus 3 on sama asia kuin 1 jaettuna 2 potenssiin 3. Eli 1/8, joka on 0,125. Kympissä pyydetään laskemaan 2e potenssiin 1 jaettuna miinus 3. Ja nythän tämä menee sitten laskimella laskien. E potenssiin 1 on likimain 2,718. Se kertaa 2 ja vielä jaettuna miinus 3 antaa miinus 1,81. Seuraava 10 potenssiin 2x miinus 1, kun x on 2. Eli silloinhan tuonne 10 potenssiin tulee 2 kertaa 2, eli 4 miinus 1. Toisin sanoen 10 potenssiin 3, ja se on yhtä kuin 1000. C-kohdassa 11 kertaa e potenssiin miinus 2, ja tämä myöskin laskimella laskettava, jolloin siitä saadaan arvoksi 1,489. Ja vielä viimeinen, eli 11. Täällä pitäisi ratkaista x-lausakkeesta logaritmi. Kolmikantainen logaritmi 81 on x. Ja nyt muistetaan, että logaritmilaskussa tai logaritmifunktio vastaa kysymykseen, mihin potenssiin x, kantaluku 3, on korotettava, jotta saadaan 81. Eli tämä lauseke on siis sama asia kuin 3 potenssiin x on 81. Ja nyt jos lähdetään miettimään, niin millä potenssilla tuo lauseke toteutuu, nähdään, että x täytyy olla
4. Seuraavassa kaksikantainen logaritmi x on 4. Eli nyt vastaavalla periaatteella, kun kakkonen korotetaan potenssiin 4, niin saadaan x. Eli lasketaan toisin sanoen, paljonko on 2 potenssiin 4. Ja saadaan sieltä 16. C-kohdassa logaritmi, viisikantainen logaritmi x on 125. Anteeksi, nyt meni väärinpäin. Eli viisikantainen logaritmi 125 on x. Eli toisin sanoen 5 potenssiin x on 125. Ja tuolta kun lähdetään miettimään, niin 5 potenssiin. Eli mihinkä potenssiin x5 on korotettava, että saadaan 125? No, 5 potenssiin 2 on 25 ja 25 kertaa 5 on 125. Eli x on siis oltava 3. Ja D-kohdassa vielä 10-kantainen logaritmi 1000 on x ja 10 potenssiin 3 on 1000, eli toisin sanoen x on 3.